Salo, Iltatori, mikä tunnelma tänään? Näköjään huikeen. Porukka on tullut paljon. Mulle vähän varoteltiinkin, että tänään saattaa olla torilla jengiä. Loistavaa olla täällä teidän kanssa viettämässä perinteistä tapahtumaa. Pidetään tänään hauskaa, osallistutaan, homma lähtee aina siitä. Lauletaan yhdessä ja näytään toimia. Laitetaan saman tien itse asiassa kaikki kädet ylös tälleen näin. Mä voin nähdä kaikki kädet ylhäällä ja sitten heilutat kättösi niin kun me heilutat vasemmalta oikein.